Jos työskentelet lasten parissa, tiedät, että lapsilla on monenlaisia ongelmia. On käytösongelmia, pelkoja, vaikeutta sopeutua ryhmään ja niin edelleen. Lasten ongelmat aiheuttavat turhautumista ja neuvottomuutta sekä kasvattajille että vanhemmille. Tähän ongelmaan on raikas ratkaisu, muksuoppi. Se on Suomessa kehitetty ratkaisukeskeinen työmenetelmä, jonka avulla ongelmien ratkaiseminen on helppoa ja palkitsevaa. Nyt muksuoppia voi opiskella myös verkossa. Muksuopin perusteet videokurssilla. Menetelmän kehittäjä psykiatri Ben Furman avaa sinulle muksuopin askeleet ja kertoo, miten menetelmää sovelletaan käytännössä. Opiskelu tapahtuu tutustumalla videoihin, tekemällä kotitehtäviä ja osallistumalla verkkokeskusteluun. Keskusteluissa mukana opiskelijoiden lisäksi myös kurssin opettajat sekä joukko ammattilaisia. Kurssin päätteeksi osallistujat tekevät lopputyön, jossa he soveltavat Muksuoppia käytäntöön. Muksuopin perusteet videokurssi ei edellytä matkustamista eikä poissaoloa työstä tai koulusta. Voit opiskella missä ja milloin vain. Olen monta vuotta miettinyt, mikä olisi hyvä tapa saada ihmisille tietoa Muksuopista tästä ratkaisukeskeisestä menetelmästä, jonka avulla voidaan auttaa lapsia voittamaan kaikenlaisia psyykkisiä ongelmia. Ja nyt mä oon tosi iloinen tästä, että me voidaan tehdä tämmöinen videokurssi, johon voi osallistua edullisesti ja ei muuta kuin tervetuloa mukaan.